No kun tuo supikoiran sydän on perijuurin pieni, niin olen tähän varannut meille sitten vähän järeämmän luokan sydän esimerkin. Tässä on naudan sydän. Ja sydämen yleisrakenne tässä täytyy hiukan tällä ikään kuin harsia kasaan. Nimittäin tämä sydän on tuolla teurastamolla halkaistu peräti kolmesta kohdasta niin, että sieltä on saatu sitten verihyytymät pois. Ja valitettavasti tässä on hiukan sitten tärvelty myöskin näitä letkuja, mutta kyllä me noin keskeiset suonet tästä sitten löydetään. Sydän on tässä nyt asennossa, jossa se olisi tuolla potilaan rinnassa, mikäli nauta makaisi tässä selällään. Toisin sanoen sydämen vasen puoli on täällä ja sitten sydämen oikea puoli on täällä. Sydämen vasen kammio on hyvin paksuseinäinen. Tässä on tätä vasemman kammion lihasseinämää. Se on siis naudalla tämmöinen suunnilleen 5 senttiä paksu tämä lihas. Ja täällä näkyy täällä sydämen sisäseinässä sitten tämä tällainen poimuinen rakenne. Erityisen hyvin se on nähtävissä täällä eteisen puolella. Mä tuolta vähän yritän kammeta, niin näkyy, että siinä on siis tämmöisiä vähän niin kuin narun näköisiä tällaisia poimuja tuossa koko sydämen seinämässä. Ja ne ovat lihasansaita nimeltään nämä tämmöiset. Niitä on täällä kyllä joka puolella. Tossakin näkyy aika hyvin itse asiassa tässä vasemman kammion seinämässä, että se on tuonne hyvin röpöliäinen. Siinä on lihasansaita. No kun tämä vasen kammio on paksuseinäinen, niin vastaavasti sitten sydämen oikea kammio, jonka tehtävänä on pumpata verta vain keuhkoihin, on hyvin ohutseinäinen siihen verrattuna. Tässä naudalla nähdään, että tämä on tuommoisen ehkä sentin pari, 1,5 senttiä tämä seinämän paksuus täällä oikeassa kammiossa. Todella, todella häkellyttävän ohut. Kun tässä nyt tuli käyttyä läpi kammioiden rakennetta, niin täällä kammion ja eteisen välissä kummallakin puolella on ne kuuluisat läppäventtiilit. Ja mä yritän tässä niitä nyt vähän saada täältä jotenkin sormillani esiteltyä. Ne on näitä kalvorakenteita, jotka kiinnittyvät tämmöisillä ohuilla säikeillä, eli läppäjänteillä kiinni tuonne sydämen seinään. Ja se paikka, mihin nämä läppäjänteet kiinnittyy, on sitten tuollainen pieni nysty tuolla seinämässä, ja se on nimeltään se nystylihas. Ja aina kun sydän supistuu, niin tietysti myöskin nuo nystylihakset supistuu ja ne pyrkivät sitten pitämään nämä läppäventtiilit suljettuina niin, ettei se veri pääse menemään väärään suuntaan. Siis läppäventtiilit eivät pääse luiskahtamaan ikään kuin tuonne väärälle puolelle, vaan nämä jänteet ja nystylihakset pitää ne ryhdissä. Mä koitan vielä tällä pienellä kepillä vaikka tuolta, että jos mä saisin vähän tota läppää paremmin tuolta näkyviin. Niin, että en olisi ihan kauheasti katsojan tiellä, mutta tämmöisiä kalvoriekaleita ne nyt kuitenkin on. Tuossa nyt ehkä näkyy aika hyvin. Tässä on siis vasemman kammion ja eteisen välinen mitraali, eli hiippaläppä, hienolta nimeltään bikusbid, eli kaksikulmaläppä. Eteisten laajentumina täällä sydämen yläpinnalla on tällaiset kuin sydänkorvakkeet. Ne on tällaiset pienet lerput, ontot, lihaspussukat. Ja rakkaushan on sellainen hauska pieni tunne, jota on hirveän vaikea raapia, mutta joka tuntuu sydämessä. Ja mä olen päätellyt, että se sijaitsee varmaan juuri täällä sydänkorvakkeen tuolla rakosessa. Että sieltä pitäisi päästä rapsuttaa. Siellä se rakkaus sitten on. Sydänkorvake on sekä oikean puoleisen että vasemmanpuoleisen eteisen laajentumana täällä nähtävissä. Tuossa se näkyy täällä tämä oikeanpuoleinen sydänkorvake. Nämä on aika hauskat tällaiset velmuilijat täällä. No sitten teillä on varmaan sukulaisissa henkilöitä, joille on tehty sepelvaltimoleikkaus. Ja sepelvaltimotukkeumahan saattaa tulla, jos kovasti harrastaa laulua ja tupakan polttoa ja alkoholin juontia. Ja nyt tämä on hirveän hyvässä lihassa ollut tämä, tai sanoisiko rasvassa ollut tämä nauta, niin että tämä koko sepeluure, jossa nämä kyseiset suonet, sepelvaltimot ja sepellaskimot kulkee, niin menee tässä.
mutta siinä ne suonet menisivät, jos ne sieltä löytyisi. Tässä on sitten toinen tämmöinen sepevaltimon ja laskimon kulkupaikka tuossa. Sydämestä lähtee elimistömme järein verisuoni nimeltä aortta. Ja se lähtee vasemmasta kammiosta. Ja se on ainoa suoni, joka täältä vasemmasta kammiosta on tosiaankin löydettävissä. Mä työnnän nyt tämän valkoisen kepin täältä vasemman kammion yläpäästä tuolta noin. Ja nyt tältä kaverilta toi aortan kaari on vähän täällä niin kuin pistetty huonoon kuntoon, mutta kun työnnetään tätä kepukkaa, niin sieltä se tulee aortasta sitten lävitse. Eli jos teillä on joskus joku sydän mukavasti käsillä, niin voitte yrittää tältä vasemmasta kammiosta sen löytää sen aortan. Ja nämä valtimothan on hyvin tollaisia ryhdikkäitä, paksuseinäisiä, tämmöinen puutarhaletkumainen vaikutelma tästä tulee tästä aortasta. Sitä kautta veri menee tuolta sydämen takaa selkärangan vieressä pallean lävitse isoon verenkiertoon kaikkiin vatsaontelon elimiin. Ja sitten tästä aortan kaaren alueelta lähtee yhteiset päävaltimot ja solisvaltimot, solisvaltimorungot tuonne eturaajoihin. Oikeanpuoleinen kammio puolestaan pumppaa verta keuhkoihin. Ja keuhkovaltimo, siis se suoni, jota pitkin tämä tapahtuu, on sieltä jälleen löydettävissä niin, että kun oikeanpuoleista kammiosta työnnetään keppiä, niin tämä suoni se on. Tossa se on nyt sitten vaan halkastu tuolta matkalta ja se sitten johtaa veren kumpaankin keuhkoon. Se haarautuu tässä aortan alla, niin siinä on niin kuin T-risteys kumpaankin keuhkoon sitten tuosta keuhkovaltimosta. Ja aortta käpertyy tuolta sen ympäri sitten tuonne alavartaloon. Sikiökaudella meillä kaikilla on tuolla sydämessä reikä eteisten välissä. Ja se soikea aukko, joksi sitä kutsutaan, on täältä sitten tunnettavissa täältä, kun oikean eteisen ja vasemman eteisen väliin työntää sormensa, niin siellä tuntuu sellainen ohuempi paikka. Sitä mä en valitettavasti pysty tässä näyttämään, mutta se on vähän niin kuin sellainen monttu, että se on suorastaan sellainen kalvomainen siellä toi sydämen väliseinä. Ja se umpeutuu sitten tuossa syntymähetkellä, siihen painautuu sen oikotien esteeksi kalvo. Näin veri sikiöaikana pystyy siis oikaisemaan keuhkoverenkierron, että kaiken veren ei tarvitse mennä oikeanpuoleisen kammion kautta keuhkoihin, vaan suoraan oikeasta eteisestä päästään tänne vasempaan eteiseen ja isoon verenkiertoon. Toinen oikotie sikiöaikana kulkee keuhkovaltimosta aorttaan. Tässä aortan mutkan kohdalla on pieni sellainen oikopolku, ohut verisuoni, joka sitten kanssa tukkeutuu silloin, kun me maailmaan synnymme. Ja siitä tulee sitten pieni sellainen kalvojänne, joka pitää tätä aortan kaarta paikallaan. Sitä ei nyt tässä taida ihan pystyä näkemään, mutta kuitenkin sellainen siellä on. Oppitunnilla anatomian kuvastoja väritellessämme totesimme, että tähän sydämen porttiosaan, tähän yläpintaan, josta kaikki keskeiset letkut lähtevät, kuuluu verisuonten lisäksi myöskin keuhkoputken haarat. Ja täällä nekin kulkevat hienosti. Voisin tässä vaikka näyttää vielä, että tämä putki on tämmöinen selvästi rustoinen. Sen kuulee, että se on aika kovaa tavaraa ja siinä on nyt sitten noin keuhkoputken haaroja näkösällä. No siinä naudan sydän kaikessa karuudessaan.